Abe's Odyssey, tuo legendaarisen pelisarjan aloittanut 2D-tasoloikka, sai alkunsa jo tammikuussa 1995 nimellä Soulstorm. Kun sitten GT Interactive oli hankkinut pelille jakeluoikeudet, sen nimeksi muutettiin ensin Oddworld Inhabitants, Epic One Starring Abe ja sittemmin Abe's Odyssey. Lähteestä riippuen peli sitten julkistettiin sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa 18. tai 19. syyskuuta 1997. Mun oma lapsuuskokemus tämän pelin ja myöhemmän Abe's Exodusen kanssa oli huvittuneen mystinen. Katsokaas, kun ihmisillä ei tuohon aikaan ollut älypuhelimia, eikä kouluissa opetettu englantia ennen 3. luokkaa, niin 6-7-vuotiaana penskana mulla ja mun silloisilla kavereilla ei ollut mitään mahdollisuutta käsittää tarkalleen, mistä pelin hahmoissa ja maailmassa on kyse. Tämän kielimuurin vuoksi me sitten kehiteltiin kaikenlaisia teorioita, kuten se, että tämä möhkäle tässä olisi päähahmo Aben koti. Oli miten oli, esirenderöidyt taustamaisemat ja Mudokonien elämäntapa jättivät niin lujat jälkensä minunkin identiteettiin, että uusimpien remake-pelien läpipeluvideot oli kahlattava antaumuksellisesti läpi. Näissä Abe's Odysseyn ja Abe's Exodusen uusintaversioissa on vanhojen hyvien asioiden päälle tuotu nykyaikaisen videopelaamisen mukavuudet, mikä saisi minutkin tarttumaan lompakkoon, mikäli talous sallisi ja konsoleita olisi saatavilla. Ja nyt ennen kuin kukaan tulee muistuttamaan mua siitä, että teknisesti tämä uusin Soulstorm-peli ei ole uusinta versio nimenomaan Abe's Exodusesta, niin mä olen kyllä tietoinen tästä seikasta. Asiassa on kuitenkin semmonen mutta, että Abe's Exoduskin kyllä sijoittuu aikajanassa Abe's Odysseyn jälkeen, mutta koska tämä julkaisuyhtiö eli GT Interactive ei ollut antanut tarpeeksi aikaa todellisen jatko-osan tekemiseen vuonna 1998, niin siinä mielessä Abe's Exodus jäi eräänlaiseksi bonuspeliksi. Näin ollen, se viime vuonna julkaistu Soulstorm on siis juurikin sellainen aito jatko-osa Abe's Odysseylle, jollainen Exoduksestakin olisi alun pitäen tullutkin, mikäli semmoista uutta peliä ei olisi heti kiirehditty sinne joulukuulle 1998. Näistä uusintapeleistä Abe's Odysseyn uusintaversiosta on myös PS3-käännös, mutta eipä senkään pelaamisessa olisi paljoa pointtia niin kauan kuin minulla ei ole varaa HD-tasoisen kapturoinnin vaatimiin kaapeleihin ja muuntimiin. Katsokaa tämä video tässä, jollette käsitä mistä mä puhun. Abe's Odysseyn uusintaversiosta olisi tiettävästi käännös myös Switchille. En voinut vastustaa kiusausta, joten tästäkin on tulossa katsastusvideo sitten joskus. Ja nyt kun nämä asianosat on käsitelty tältä erää, niin palatkaamme siihen, minkä vuoksi klikkasitte koko videon auki. Abe's Odysseyn juduhan on se, että meidän pelattava päähahmo Abe on ensin yksi Rupture Farms-nimisen lihanjalostamon orjatyöntekijöistä, joka saa kauhukseen huomata, että eri eläinlajien hävitessä sukupuuttoon jalostamon ylin johto on päättänyt lanseerata hänen lajinsa edustajat seuraavaksi lihatuotteekseen. No, Abe on sitten silleen, että mähän en pääty kenenkään päivällispöytään, mistä alkaakin eeppinen yritys paeta ja pelastaa samalla muita hänen lajitovereitaan, eli mudokoneja. Pelastaminen itsessään sujuu mukavasti niin, että Aben tarvitsee vain avata telepaattisilla voimillaan lintuportaali, johon hypäten pelastettavat sitten pääsevät vapauteen. Paikkapaikoin muiden mudokonien saaminen tarpeeksi lähelle lintuportaalia, eli pelin näkökulmasta samalle kuvaruudulle, on kaikkea muuta kuin itsestään selvää. Peli on nimittäin täynnä monenlaisia kuolemanvaaroja, joista selviäminen ketään mudokonia tappamatta vaatii täydellisiä refleksejä ja toisinaan 500 pisteen älykkyyttä. Vihollisten hyökkäysreaktiot kun vaihtelevat tehtävittäin, mikä tarkoittaa sitä, että toisinaan pelaajan pitää jopa hyödyntää huomatuksi ja ammutuksi tulemisen välistä viivettä. Pelaajan itsensä tehtäväksi jää selvittää, miten missäkin kohtaa tulee tarkalleen toimia. Aloittelijalle tämä peli aiheuttaneekin elinikäisen videopelifobian, sillä jatko-osastaan poiketen pelissä ei ole quicksavea, eli mahdollisuutta tallentaa välimuistiin omaa checkpointtia, josta voi aloittaa uudelleen jos mokaa jossain. Paikkapaikoin pelin itse tarjoamat checkpointit ovat suorastaan kohtuuttoman harvassa, mikä tarkoittaa sitä, että pelastaaksesi jokaisen paikalla olevan mudokonin saatat joutua tekemään samat asiat kymmeniäkin kertoja ennen kuin opit jokaisen liikkeen kuin jatsurumpalisti. Abellä ei nimittäin ole minkäänlaisia puolustuskeinoja suurimmassa osassa kenttiä, mikä pakottaa pelaajan omaksumaan selkäytimeensä hahmojen liikkumistavat. Mielestäni suurin aloittajien kohtaama vaikeus Abe's Odysseyssä ja jatko-osassa on, että he eivät vielä tunnista sitä näkymätöntä ruudukkoa, johon jokainen peliruutu on jaettu. Vasta kun peliä on pelannut tarpeeksi kauan, voi ymmärtää kuinka monta ruutua juokseminen ja hyppääminen seuraavalle kynnykselle vaatii. Meille eurooppalaisille juuri Abe's Odyssey saattaa olla hieman helpompi, kun puhutaan alkuperäisestä PS1 ja PlayStation-version pelilevystä. Nimittäin PS1 aikaan oli vielä niin, että eurooppalaisen PAL ja amerikkalaisen NTS- ja televisioformaattien kenttätaajuudet saattoivat vaikuttaa siihen, miten nopeasti peli pyörii näytöllä. YouTube-videoista olen nimittäin itse pannut merkille, että amerikkalainen Abe juoksee hitusen nopeammin kuin eurooppalainen kaksoisolentonsa. Oddworld-pelien osalta vaikuttaisikin siltä, että vaikka taustamusiikit on saatu pidettyä yhtä nopeina Atlantin molemmin puolin, ei tätä samaa synkroniaa ole pystytty tekemään kuvataajuuksien osalta, eli meidän versio Abe's Odysseystä pyörii 25 Hz kuvataajuudella ja Amerikan versio 30 Hz taajuudella. PS2 aikoihin pelien nopeuserot pystyttiin korjaamaan systeemillä, jossa konsoli lähettää televisiolle 60 Hz kellotettua PAL-kuvaa, jota PAL-televisiot pystyvät pyörittämään niin sanottuna PAL 60-kuvana.
Viimeistään nykyvideopeleissä vakiokuvataajuus on aina jossain 60 Hz parillisissa vastineissa, eivätkä tietokoneetkaan välitä, vaikka eurooppalainen sähköverkko edelleen humisee 50 Hz taajuudella. No mutta, mitenkäs minä kaikkien näiden vuosien jälkeen sain läpäistyä Apes Odysseyn? Helppoa se ei ollut, sen voin sanoa, mutta ei toisaalta niin kamalan mahdotonta kuin mitä saatoin lapsena kuvitella. On kuitenkin eräs, kenties vittumaisin kohta koko pelissä, jota mä koetin liioittelematta läpäistä kymmeniä kertoja. Tässä salapaikassa on ensiksikin 2 varjopaikkaa, joita sun pitää hyödyntää tulematta huomatuksi. Sitten sun pitää deaktivoida tää maamiina, jotta sä voit myöhemmin ohjata vartiossa olevan sligin vasemmalla olevaan screeniin, jossa puolestaan tulee vastaan toinen haaste. Sun pitää nimittäin pystyä tappamaan kaikki vasemmalta ja oikealta hyökkäävät slogit, eli eräänlaiset vahtikoirat, tai muutoin pelastustehtävän onnistuminen ja siitä hengissä selviäminen jää epätodennäköiseksi. Ja tää onkin semmonen putsle, jossa peli ei jätä hitustakaan varaa virhepainalluksiin, sillä telepaattisesti ohjattu slig kuolee jo yhdestä slogin puremasta. Voitte vain kuvitella vitutukseni, kun olin pelaamisesta puhkipalanneena tallentanut pelitilanteen tähän paikkaan, uskoen, että peli todellakin jättäisi checkpointin juuri siihen kohtaan, vain huomatakseni seuraavana aamuna, että peli olettaa minun läpäisevän sekä tämän mahdottoman salakentän, että suorittavan joitakin näistä tehtävistä, ennen kuin se malttaa jättää pelaajalle uutta checkpointtia. Unmotherfucking believable. No, kun tämä vittumainen salakenttä on lopultakin selätetty ja mudokonit pelastettu jollain ilveellä, niin loput tän temppelin putsleista meni multa kuin lähes vettä vaan. Sama voi luonnollisesti sanoa pelin alkuosioista lihanjalostamolla, sillä lapsuudessa opitut refleksit ovat yhä tallella. Sitä vastoin käyttämäni ohjain osoitti pelaamisen aikana hajoamisen merkkejä, sillä ajoittain kaikki painallukset eivät menneet perille tiukassa paikassa, mikä tietenkin johti epäonnistumisiin millisekuntien tarkkuutta vaativassa tasoloikassa. Nyt me kuitenkin puhumme 25 vuotta vanhasta pelikonsolista ja sen ohjaimesta, jollaisten vähittäinen hajoaminen on oikeastaan vain odotettavissa. Vaikka pelin alkuvaiheen tehtävistä moni sujui heittämällä, voinee paikoittaisia muistamattomuusvirheitä antaa anteeksi, sillä olihan siitä jo 20 vuotta tai kauemminkin, kun olin tätä peliä säännöllisesti viimeksi pelannut. Pelin juoni oikeastaan on, että pelastettua me kenet tahansa ketkä voimme, me ensin häivytään lihanjalostamolta ja seikkaillaan 2 ihmemaassa temppeleineen, jotta yksi naamiota pitävä poppamies antaa meille taikavoimia murtaa eräs puolustuslinja, josta läpipäästyämme me voimme pelastaa loputkin lihanjalostamon mudokoneista. Paramoniassa ja Scrabaniassa me tavataan eksoottisia elukoita, joista Paramonian paramiitit hyökkäävät useimmiten vain, jos niitä ajetaan nurkkaan. Scrabit puolestaan hyökkäävät aina tilaisuuden tullen, eivätkä ne hellitä ennen kuin Abe on kaadettu ja valmiina syötäväksi. Etenkin loppua kohden pelissä on paljon osuuksia, jossa Aben pitää paitsi hallita telepaattisesti sligiä, myös ampua tohjoksi eri puolilta laumoina tulevia slogeja. Niin pelaajalle kuin pelaajalle peli on todellinen kärsivällisyystesti, sillä on usein hyvin pienestä kiinni, että useamman minuutin vaivan näkö menee vessasta alas ja pelaajan on pakko tappaa Abe yrittääkseen uudestaan. Peliä voi myös pelata niin, että jättää mudokonit pelastamatta ja jopa tapattaa niitä, mutta luonnollisesti tästä seuraa niin sanottu huono lopetus, eli cutscene, jossa Abe kuolee sligin ja pelin pääpahis Mullukin teurastamana. Eli jos haluaa Aben selviävän elossa ja nähdä lopputekstit, tulee pelaajan pelastaa vähintään 50 mudokonia koko pelin 99 mudokonista. Oma kunnianhimoinen tavoitteeni oli tätä katsausta tehdessä pelastaa nuo kaikki 99 mudokonia, jossa minä onnistuinkin. Melkein. Luku oli kuitenkin tarpeeksi iso, että se sai pleikkarin yrittämään hyvän loppunäytöksen toistamista tässä kuitenkaan onnistumatta. Joko pelilevy ja kautta tai pleikkari on jo niin vanha, että pelikonsoli toisinaan lukee levyltä vääriä dataosioita. On tosin ihme, että pääsin katsomaan näinkin suuren osan cutsceneista ilman ongelmia, ottaen huomioon, miten paskasti tulin lapsena kohdelleeksi näitä pelilevyjä. Voiko Apes Odysseytä tänä päivänä suositella, kun ottaa huomioon, että pelistä on huomattavasti aloittelija-ystävällisempi uusinta versio ja että pelin eksoottinen anti perustuu lähinnä 2D-spriteihin? Väittäisin, että kyllä ja ei. Jos peliä haluaa tosissaan pelata tänä päivänä, niin suosittelen lämpimästi emulaatiota tai viimeisen päälle kunnostettua Pleikkari 1, sillä tätä videota tehdessä omien laitteideni ikä vaikutti jo selvästi tiukimpien kohtien läpipelaamiseen. Apes Odyssey on peli, jollaisen virheetön läpäisy vaatii moitteettomassa kunnossa olevan ohjaimen ja pelilevyn. Jos haluat yrittää pelastaa kaikki mudokonit niin kuin minä, saat varata läpipeluuseen useamman päivän ja senkin vain jos olet kesälomalla. Takaan, että kunnianhimo tulee maksamaan sinulle ohjaimen, mikäli olet taipuvainen heittämään tavaroita ikkunan läpi 10 epäonnistuneiden läpäisyyritysten päätteeksi. Toisaalta on todettava, että sadistinen vaikeustaso on osa Apes Odysseyn jälkeensä jättämää legendaa. Peli on kuin PS1-pelien jalapeno, jonka syöminen sellaisenaan saa videopelimaailman machoilijatkin kalpenemaan kauhusta.
Vaiva kuitenkin maksaa itsensä takaisin, kun voi myöhään valvottujen öiden jälkeen sanoa hyvällä omalla tunnolla, että on päihittänyt Abe's Odysseyn. Tuon 90-luvun lopun videopelimaailman kummituslinnan, josta elävänä palaava voi rintakehää paukutellen ulvoa kohti kuuta. Kuuta, jonka pintakuvioon voi yötaivaalla sovittaa oman kätensä. Pelissä ei ole lainkaan game overeita, mikä tarkoittaa, että pelaaja voi rajattomasti kokeilla samaa tehtävää uudelleen ja uudelleen.